Juu, sano vaan. Niinku tällainen. Hyvät musiikkilukiolaisen opettajat, tähän alkuun hiukan ilmoitusasiaa. Nyt meillä on kokous. Missäs Siiri ja Ari on? Hei, anteeksi, minä on tosi myöhässä, mutta Siiri jahtaa olla täällä näin. Siiri. Minä olen valmistellut tämmöisen esityksen kaltaisen mindmapin tuonne 0365. Siinä mindmapissa tulee esille se tärkein, eli sisältö, eli pilvi. Nyt minä laitan sen tuonne päälle. Laitapa kuule Juhane valot pois. Siiri. Joo, ihan huippua. No, miksei se nyt toimi? Tulkaa joku auttamaan minua. No niin, minä tiedän kaikki sähköistä laitteista. Minä voin auttaa. Hei, tässä on pikkusen liian vaikea tytölle, että koittamme pojat vaikka tässä. Joo. Äijä energiaa. Joo, että niinku... Tällainen. Joo. Oh, is that a pair of great tits? Tämä oli vasta alkua. Haluatteko pelata peliä? Riimostako uut? Nyt lähetään. Pois tästä äkkiä. Hei, tuossa on hätäuloskäynti. Pitäisikö meidän mennä siitä ulos? Joo.
aukea! Taas. Voi Ville, auta meitä. Lähde vielä minun mukaan, niin ei oo pelkkiä naisia. Tarmo ja Reinon leikitysaika on mennyt jo, on pakko päästä täältä. Vie lähden mukaan. Tämä ei kyllä yhtään mene nyt minun visioni mukaisesti. Minä menen turvaan työhuoneeseen. Käydäänkö katsomassa tuota ovea? Joo. Hei, ihan parasta! Revitään ovea! Äijäenergiaa! Ei. Ei edes äijäenergiaa. Ville, kai sinulla on joku keino. Ai että supistelee. Tuntuu kun synnytys olisi alkamassa. Tämmönen jännitys on hyvän sikiölle. Tämähän on oivopsykologien testi. Katsotaan, miten ihmiset käyttäytyy tämmöisessä tilanteessa. Tämä ovi ei aukea. Yes! Tämähän on ihan niin kuin eräkurssi. Puolen tunnin päästä. Tule Jaakko. Minä en mitään pelejä pelaa. Hei, mun tehdä kurssimuutokseen. Paljon kiinnosta. Minä lähden basaariin. Verkkokaan ei toimi. Mä en pääse päivittämään Facebookia. Lupaa huolestua. Jaakko, tule nyt! Jeps. Kyllä siellä taas temputteet. Hei, haluaisit sä olla kummi? Hei, ihan parasta. Joo. No niin mahtavaa. Joo, testataan tota. No, auran on vielä varmaan ollut. Ei voi olla taas. Nyt Vilmi lähdetään etsiä Ilkka ja pyydetään äitiyslomaa. Vilmi, pidä kiinni, nyt on kiire! Jes, ovi on auki. Hei, missä Reetta on? Se lähti äitiyslomalle. Se hameitakin niin hankalaa. Hei, oo ihan maailman parasta. Koita sie. Minulla oli se pianotunti. Mut hei, lähdetään koettaa tuot pommarista. Se on kuitenkin aika turvallinen paikka olla. Joo, hei, Joo, ihan mennään parasta. sinne. Turvallisuus, ihan parasta. Pyöriä. Maailman parasta. Mitä? Ei! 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 Hei, FB toimii. Negatiivisuusaste 2/5. Täytyy täyttää Instagramia. Joudun kuumisvillen kanssa väärän ryhmään. Eri ryhmään. Enkä saa omaan Villeen yhteyttä. Ikävä koiria.
julkaise. Itsitään. Nyt lähdetään! Hei! No, mä sain kentän! Soittaa jollekin! No niin! Täytyy päivittää Instagramia! No niin, täällä ollaan! Moi kulta! Ihan semmonen pikku juttu, että meillä on täällä koululla vähän tilanne päällä ja mua vähän pelottaa, että mä en ehdi katso Downtown-appia, niin voitko sä ottaa sen nauhalle? Joo, eli mennään tonne. Kenraali Boss. Niin, on tämmöisissäkin tilanteissa niin pidettävä kyllä terveydestä huolta. Niin. Sori. Ei, vaan nainen. Tämähän on melkein yhtä jännää kuin hirvi vetää. Okei, mistä mä olin? Moro. Hei, onko bändilot vapaan? Pääskö? Vähän on nyt kyllä täyttä. Käy koittaa pommarista. Hei moi, täällä ei näytä olevan ketään, niin saaks et voi treenaa? Pommari. Hei, Ville, pääsitkö tänne treenaamaan? Pommari on sitä vaan. Se on tuo Pommarin bändi. Pommari. Pommari. Ei täällä voi edes hengittää. Ville! Älä enää muuta näitä korppikokkien kanssa! Ville! Heikkinen! Se ei aukea! Mari, ymmärrätkö sä, että ei naiset voi laulaa klassista musiikkia? Ymmärrätkö sinä, että mä inhoan sinua? Tämmösiä. Niin minä kyllä aion lähteä tästä vanhoja. Ai niin, olikohan meillä joku kokous? Perhana kun on myöhässä. Tämmösiä juttuja. Mitäs Mekkala? Tuo. Ari! Tästä. Mennään etsimään kaikki muut selviytyjät. Joo. Sari! Ja Ari! Yli! Kaisa. Hei Ilkka, voit sä auttaa tässä itsenäisen kurssisuorituksessa? Olipas sangen hämmentävä
Visio. Oh, mutta kello onkin jo 10:04. Tästä päivää.